Vittu mä vihaan lokkeja. Mä oon niin sneaky, et mä kriippaa huudelkas näin. Jätkät hei! Neljä seitsemän tiesi epäonnistuvansa. Ei se mitään tain olla. Jätkä sun pitää reagoida tuohon. Kuulet sä mua, kun mä hengitän sun niskaan? Mä tykkään susta semmosena kuin sä olet. Mä tarkkailen sua öisin kiikareilla. Hei jätkä nyt oikeesti. Papers! Mikä se oli? Tajuut sä jätkä, että sun takana on vaarallinen murhamies. Häh? Missä se voisi olla se jätkä? Jätkä oli sokee. Mä annan sun elää. Nimittäin mä vään sua vaan turpaa. Töysi! No nyt mä oon se jätkä. Olit se Jarmolle velkaa 40? Vai huijattiinko mua? No okei, mä uskon sua, mutta otat tästä asen, jos oot puolustautu seuraavalla kerralla. Voiks kattoo sua? Häpee. Tällä jätkällä on varmaan oikeesti hauska. Mä en tiedä uskallanko mä. Tänään operoimme gangstereita. Osa 1. Haulikko. Jumalautta. Jou. Hiljaa. Totteletteko te haulikkoa? Mikä se oli? Samaa mieltä. Pöö. Ja näin sen nuorison saa taltutettua. Mitäs mä koputan oveen? Huonepalvelu? Hei, sai mun haulikko. Mitä? Se luulee, että tuli posti. Laitoit sen maahan. Vittu mikä mulukko. Kuuleeko aina kilinää? Full alert. Jännitys musa. 4-7 heitti koli. Hei. Täällä ei ole rahaa. Mitäs mä teen näin? Pokkana. Miehenä. Poliisista päivää. Ei oo kovin viisasta ampua poliisia. Se on rikos. Sinä olet murhaaja. Kuka avasi oven? Ei, nyt ne vaanii, nyt ne vaanii. Ne tietää, että mä oon täällä. Mä lähden karkuun. Mene nyt. Ei se toinen uskalla tulla sun aseta asunnosta. Se ei kaveri ampotti sun kaveri on nyt valtio-omaisuutta. Siellä se vetää kokainia. Hävitetään todisteet. Tässä maailmassa todisteet ei häviä. Todistajat hävitetään. Who interrupted my smoking? Eikö siis cocaine? Ääniä kuuluu. Täällä on haulikko. Mitä sä skitsot? Mähän sanoin. Lainkaan ei ryttyillä. Sinne se meni. Enpä täällä oo. Kaveri sampuu täällä turhaa. Oota nytkö mä lähen pois. Uskotaan jo. Joo. Mä löin sun kaveri. Mitä sitten? Hei, ei tarvitse ampua enää. Siellä on haulikko. Ride into my trap. Haluut sä tän haulikon? Haluut sen? Kumpi teistä nyt haluaa tän haulikon? Sitä? Sä halusit tän haulikon. Taas se haulikko. Annapa se takaisin, kun sä tähtäilet mua sille. Okei, nyt leikki. Mä heitän tän pistolia, se kumpi kerkee sitä pistolille voittaa. Sä oot aika hitaalla päällä tänään näkee. Ties, osaatko sä ottaa puukon kiinni? On valmiina. Täältä tulee... No voi perse. Kyösti.
kyösti. No kun me vähän raminkaa leikittiin. Nyt sillä on puukko sen päässä. Et muuten osu. I'm too fast for you, man. How can you hit something you cannot see? Whoa. Ei mua saa lyö. Mä heitän sun aseella. Senkin rosvo. Kyllä. Ei. Voiko mä osaa asettaa mitään pöydälle? Voi vittu. No niin, nyt laitan aseen pöydälle. Vittu sunkaan. Ei. Osaat sä laittaa asetta pöydälle? Pysykö mä nostaa sen sitten tästä? Pysykö mä nostaa sitä nyt mistään? Ei. Ase on keskellä pöytää, 4-7 saa sitä siitä. Mutta ampu se haulikolla sitä pöydältä. Pois voi. Mihin mä sen haulikon laitan? Toivottavasti kukaan ei kuule tätä. Voi. Sanoin nyt, että se ei lii... No joo, uusi taktiikka. No nyt! Jota sen näkee se jätkä. Dispose. Odotas hetki, niin minä vien tämän ruumiin tänne piiloon. Mitä vittua, sä tulit liian aikaisin tänne? Mä saan sun keycardin, hei mä. Thanks, me. Tehdäänkö vaihtarit? Sä saat puuko. Sta. Moi. Tää ei nyt menny yhtä smoothisti kuin mä ajattelin, mutta hei. Aina pystyy nakkoon buukkoi. Moi. Mä unohdin, että mulla ei ollu mitään diskaissia. Sori hei. Tää on tyhjä tää pistooli. Leikkikalu gangsteri. Jumalauta. I'll be right back. Mä noihin mun valeasu. Ei täällä oo mitään. Minä oon vaan kemiisti. Miks sä löit mua? Älä kerro kellekään, mutta mä en oo oikeesti se kemiisti. Se on tulla kuolleena. Hirveä kiire. Ykköspostin lähetys. Voi jeesus. I can get the money. Get the money, man. Oi mitään vittua. Helvettiin. Mistä kaikki huutaa? Oi. Meitsi lähti hanne. Siis mä en tiedä mitä nuo tuolla ampuu, mutta mä tarvii hei aseen joltain. Eli mitä mulla on oikeus puolustautuu. Ei ne mitään nä. Ups. Et ole mitään aseita. Kiitti vitusti. Miulle aseet. Eikä... Varmaan jäi venaa tonne. No, Geronimo, man! Dead bimbaus. No vittu kosui se onkin. No. I'm the one who knocks. Kukkuu. Kaikki hyvin. Mitäs sanottavaa jätkälle? Mä murran sun kallon, jos sä vielä lyöt mua. Siis jumalauta. Sniper. How do I zoom with this weapon? No. Okay. R. G. Hei jätkähän, mä osun sun näin. Oho. Noi. Who the fuck is this guy? Jumalauta, mä vihaan tutoriaaleja. Alas. Hyää, yllätyys! Et saa piua tänään! Terve. Mitä kuuluu? On musa jalkaa. Olkoon tämä muistutus. Nyt käsi käteen. Eläkää sovussa. PS. Se oli toi, joka ampui sut. Kuka tuli bileisiin? Oi. Meni vähän huonosti. Hei Snoop Doggy Dog, let me borrow your handgun, mate. Sehän meni paremmin kuin hyvin. Tää on muisto. Se oli dessu. Se oli muuten hieno dessu.